Näkyykö Siis me ollaan niinku... on kiipeillyt retkellä Sveitsissä. Tää on aika cool. Siis tää on tämmönen iso tämmönen kallio. Kipsa on täällä myös. Okei. Me nyt päästiin täällä ihan korkealle. Täällä on ihan hullut maisemat. Okei, täällä tuolla on sikana. Oikeesti jep. Täällä on Tuolta kuuluu vähän grillin ääniä taustalta. Mut täällä tuolla on sikkena. Mut niistä ei puhuta. Niin mun hiukset oikein lepattaa, kun täällä on niin korkeeta. Ja tässä on tämmönen pieni alue, jossa voit istua. Mä menen sinne nyt. Istuu. Ai. Vitsi toi taas näkyy. Ei näkynyt mitään. Ai.